Tänä aika innoissani tänään lasketaan 10 parasta suomalaisen CSGO-pelaajan pelaamaa karttaa Counter-Strike Global Offensive-videopelissä. Ja tää on oikeastaan aika yksinkertainen prosessi. Katsotaan vaan, että kuka on pelannut parhaiten yhdessä yksittäisessä kartassa, mutta se ei ole ainut peruste. Mä myös katselen sen ottelun merkityksen, että se on eri asia, jos on pelannut online, jotain online-matsia, satunnaista sellaista VS, että on pelannut Majorin semifinaalissa sen tosi hyvin pelatun kartan, niin sillä on väliä, ja myös vastuksella on väliä, että pelaako maailman parhaita vastaan vai jotain maailman 50-70 parasta joukkuetta vastaan. Näin on tietenkin väliä. Mennään pidemmittä puheitta eti top 10, eli 10:stä aloitetaan. 10:ltä sieltä löytyy Jamppi vastaan Valiance. Tää peli pelattiin Trainissa. Jamppi näytti huikeen 1.73 HLTV-reitingin tässä. Ja ottelun merkitys ei nyt ehkä ihan mikään maailman isoin, mutta tää oli karsinta yhteen turnaukseen. Ja vastassa oli Valiance, jos oli oikeastaan aika huikeita nimiä tohon aikaan. Siellä oli Hunter, Nexa, Ottond, Espiranto, ihan sairaan hyviä pelaajia. Tälläkin hetkellä Hunter on yksi maailman parhaimpia pelaajia CSS, joten ei mitään surkeita vihuja, vaan todella hyviä sellaisia. Mä otin tän tähän 10. sijalle, koska tää oli semmonen esimerkki, että yksittäinen pelaaja oikeastaan ottaa reppuselkää oman joukkueensa ja kantaa ne voittoa, ainakin tässä kartassa. 9. sijalta Slovi vastaan Cloud9 Flashpointissa. Ja tämän ottelun merkitys oli melkoisen iso, koska voittaja varmisti 50 000 enemmän palkintorahoissa, joten rahallisesti massiivinen merkitys. Ja Slovi lopetti pelin 31 tappoa, 15 kuolemaa, etenkin terroristipuolella ihan sairaan kova oli Slovi. Ylipäätään 1.95 reittingi, ei mitään ihan maailman huikeampia tappoja, mutta tuntuu, että joka kierroksessa Slovi otti yhden fragin tai kaksi fragia. Ja oli näin varmistamassa Havulle erittäin isoa sijoitusta Flashpointissa. 8. sieltä Alexi B vastaan G2 Miragessa. Tää oli vielä, kun Alexi B pelasi ensessä. Lopetti ottelun 1.95 reitingi. Ja etenkin tää ottelun merkitys oli todella iso. Tää oli siis G2 vastaan tuolla Katowice Majoreilla. Kummatkin joukkueet oli tässä vaiheessa tuolla Katowice Majoreilla. Yksi voitto, kaksi tappio tilanteessa. Eli tämän ottelun häviäjä tipputurnauksesta. Ja jos tässä vaiheessa tietenkin ensin olisi tipahtanut, niin olisi voinut Majori finaalikko sanoa saman tien moikka. Aivan sairaan huikeita suorittamista Alexilta. Ja etenkin siellä keskellä Miragessa jungle-alueella A:lla dominoi. Otti rotatet kiinni, teki kaiken. Aivan sairaan hieno suoritus Alexilta. Ja suoritukset ne vaan paranee. Sergei vastaan Avangar Overpassissa. Tää oli Starladder Majoreilla Berliinissä. Ja Sergei reitingi tähän matsiin oli 2.11. Tai kyllä nää kakkosen on ihan käsittämättömiä reitingejä. Niitä tullaan näkemään vieläkin. 135 ADR, 28 tappoa, 10 kuolemaa. Sergei vaan lukotti niitä vessa-alueita Overpassissa. Ei antanut Avangardin tehdä mitään. Ja ottaen huomioon, että Avangard oli tähän aikaan todella hyvässä vireessä ja meni tämän Majorin finaaliin loppujen lopuksi. Ja tämän ensipelin jälkeen Avangard ei enää hävinnyt kenellekään. Voitti kaikki matsinsa aina sinne finaaliin asti, kun kohtasi sitten vikan bossin, eli Astraliksen. Eli todella hyvä vastustaja, ja Sergei se vaan lukotti. Ei hävinnyt mitään tulitaisteluita, oli osa syynä siinä, että Ense voitti tämän matkan. 6. sijalta Sunny vastaan NRG Infernossa. Tämä oli Mousebirds-aikoja, kun Sunny siellä pelaili ESL One New York 2018 tapahtumassa, jonka loppujen lopuksi Sunnyn Mousebirds voitti. Sunnyn reitingi oli 1.79, ja ottelun merkitys oli melko se iso, eli semifinaalista puhutaan, eli varmistus finaalipaikasta tää sitten takas. Ja loppujen lopuksi siis Mousebirds voitti koko turnauksen, eli oli tärkeä ottelu. And Daps and Cirque left to watch as it seems to all fall. Jotenkin avaustaistelut, niitä Sunny jo täysin dominoi. 9 voittoa niistä, 2 tappioa. Tää oli Sunny parhaimmillaan. Miten tästä voi löytyä vielä 5 parempaa suoritusta suomalaisilta pelaajilta yksittäisissä kartoissa? No mennään kattoo. 5. sijalla Zen vastaan Mousebirds, eli Godsend vastaan Mousebirds. Ottelu Road to Rio pelattiin, ja Traini ja Zen lopetti matsin 2.2 reitingi. Loppujen lopuksi 35 tappoa, 12 kuolemaa. Ihan sama mitä Zen teki, se oli oikein. Seiso liekkien keskellä, voitti niitä taisteluita. Heitti granaatteja silleen, että vastustajat ei saa niitä avikoita napattuja, jotka oli tipahtanut maahan. Etenkin Terro-puolelle Zenin reitingin 3.39. Nää on videopelin numeroita. 204 ADR Terro-puolelle. Zen teki kaiken. Nappas avikkaa, käytti sitä sillä ässiä. Pistoolikerroksella tekee kaiken. Tietenkin tappaa säästävät pelaajat. Tää oli ihan huikeen näköistä. Ei pura pommi tällä kertaa Frozenhän. Ei oo kittei.
Ja, mutta sen ei tietä tiedä, joten että suomalainen pistää 3-0, niin pelaa aivan maagista peli. Harvassa suomalaispelaajat, jotka pystyy näin ottamaan haltuun kokonaisen matsin. Ja tääkin oli maailman ranking 4 vastaan Mousebirds, ei mikään surkea vastustaja. Ja sen sai ne näyttää niinku jotain tarhapelaajilta. Ei tarhalaisista saa pelaa CS:ssä, mutta siis sai näyttää he kyllä tosi hupsuilta Mousebirdsin siis. Neljäntenä Sergei vastaan Liquid Miragessa, eli Katowicen majoreilla puoli välierä. Ratingi 1.44. Okei, joku voi kysyä, hei, eikö tossa just puhuttu jostain yli kakkosen ratingeista? No joo, mutta ottelun merkitys. Yksi merkittävämpi suomalaispelaajan otteluita ikinä CSGOssa, kun muistetaan toi ensin runi sinne finaali asti majoreilla. Entryt, Sergei voitti 5, hävis 0, ADR 99, 22 tappoa, 16 kuolemaa. Ja maailman rankingi aikoinaan kakkosta vastaan oli tuolla Liquid. Ja tää oli niinku yksi ihan suurimpia suosikkeja tuolla Katowicen majoreilla. Eli se oli melkein oletettu, että okei, Liquid Astralis on finaalissa, mutta sieltä tuli ensin. Ja tässä Miragessa tuli Sergei, joka sanoi, että ei. Tää tarina, tää ei mene ihan näin. He's waiting, biding, it's time to strike, and striking shall with 3 kills! Ja top 3:nenkin tässä sieltä löytyy, no sieltä löytyy tietenkin Allu sieltä 3, Allu vastaan Vitality. Eli ensin paidassa Allu pelasi Dusty, ja tää oli Star Ladder majoreilta Berliinissä. Allu pelasi ottelun 2.00 ratingillä, erittäin hyvä ratingi. Tää oli lohkovaiheen 3. ottelu. Tän voittaja meni suoraan jatkoon ja tällä ensin varmisti sen legendapaikan. Okei, nyt majorisysteemi muuttu, mutta aikanaan tällä varmistettiin se. Ja sekin oli suuri suoritus, kun Aleksi B oli siirtymässä tämän ottelun jälkeen tai tämän majorin jälkeen sivuun tosta ensin linarista. Niissä täällä saatiin varmistettu se paikka sinne top 8 ja seuraaville majoreille. Ja etenkin se, että voitti Tyvon 2019 vuoden parhaan avikkapelaajan. Avikkataisteluissa 6-3. Allu voitti 6 avikkataistelua Syvosta vastaan, mitä hän voitti 3. Tää oli täyttä Allun dominointi, huikeeta peliä tärkeässä paikassa, Allu näytti kaapin paikan. Tokaks paras suoritus suomalaispelaajalta ikinä Sunny vs Natus Vincier Trainissa. Tää oli ESL Pro Liigaa 8. Ja tää oli Upper Bracketin semifinaali. Sunny pisti tähän tommosen kivan 2.03 HLTV-reitingin. Navi vastaan, joka oli tohon aikaan maailman rankin kakkosjoukkue. Ja Navin Traini vastaan. Sekin oli tärkeää, koska Navin Traini tohon aikaan oli 75 pinnaa. Erittäin hyvässä tikissä vielä, vaikka pelasivat Teuksen Edwardin kanssa. Niin oli silti hyvässä tikissä. Mut niin oli Sunnykin. Sunny vaan lukotti etupihaa Trainissa. Ei päästänyt Naviin mihinkään. Simplekin näytti joltain ihan random satunnaissoturilta, kun Sunny vaan lukotti sitä. Sunnyn suoritus tässä oli huikea. Sunny näinkin ansaitsi 2 paikkaa top 10 listalta. Tämäkin kertoo, että Sunnyn katto oli korkealla, varsinkin Mousebirdsissa. Toivotaan, että se nousee vielä samaan tasoon ensessä. Rumpujen pärinää, ootteko arvannut, kuka löytyy ykkös sieltä ja mikä matsi kyseessä? Se on Allu vastaan Liquid, eli Allu ensin paidassa siellä majoreilla puolivälierässä paikassa, missä suomalaisjoukkueet ei ikinä ole ollut. Ja sieltä sitten vaan ensin paneeli läpi. Ja iso syy oli tähän Allun Inferno. Tää oli siis se comeback-kartta, mitä Liquid johti 15-8. Allu pisti loppujen lopuksi Inferno 1.55 ratingin maailman kakkoseksi ränkättyä joukkuetta vastaan, missä pelasi Elige, Stewie, Nitro, Naffi, Twistsi, aivan sairaan kova tiimi vastas, mutta se ei Allu haitannut. 36 tappoa, 18 kuolemaa, ADR 98, ei ole mitään ADR yli 100, sen niin kuin ollaan tuossa äsken ollut, mutta ottelun merkitys ja se mitä Allu teki Impactillä oli ihan out of this world, pois tästä maailmasta. Eli tää oli siis tiukka jatkoaika voitto loppujen lopuksi 19-16. Allu, verrattuna muihin pelaajiin, Allu oli plus 18 tämän kartan jälkeen. Seuraavaksi paras oli Aleksi B, plus 8. Sen jälkeen tuli Twists, Liquidin joukkueesta plus 6. Eli Allu otti selkeätä etumatkaa noihin muihin pelaajiin. Ja etenkin se jatkoaika. Se on miksi mä valitsin tämän Allun suorituksen parhaaksi suomalaiskartaksi suomalaispelaajalta ikinä CSGOssa. Koska jatkoajalla Allun tapot. Aloitti 3 tapolla. Seuraava kierrokseen 2 tappoa. Sitten 2 tappoa. Sitten 2 tappoa. Sitten 2 tappoa. Ja viikalle kierrokseen 4 tappoa. Homma pakettiin. Ense kohti semifinaaleja ja Navi vastaan loppujen lopuksi finaali. Eli tää oli merkitykseltä äärimmäisen tärkeä paikka. Allu piti pään kylmänä. Piti longi Infernossa. Avikalla oli täysin pysäyttämätön este Liquidille, jonka piti mennä sinne finaaliin. Mut ei mennyt. Joten Allu ansaitsi parhaan kartan ikinä suomalaispelaajalta. Ainakin tähän mennessä. Alu 32 kills to his name's gonna add another one and here's the crossfire
Alu with two. This could be all she wrote for Liquid. 20 seconds left, and Alu chipped in for a third and a fourth. Eds have done it. They pulled off the upset. Tässä nämä oli. Ootteko te eri mieltä? Jos ootte, mulla on tässä vielä muutama kunnia mainita, jotka ei ihan mahtunut top 10. Muun muassa Derkeps vastaan Nordavind. Tässä oli kyllä, puhutaan niistä videopelinumeroista, rating 2.4, 2 Derkepsille. 31 tappoa, 10-3, 48 AD. Se, miksi tämä ei päässyt tuonne top 10, oli vastustaja heikkous Nordavind. Ei mikään maailman paras joukkue. Ottelun merkitys muutenkin. Ei nyt ihan mitään majoritasoa ja näin, mutta hieno suoritus Derkeltä. Sitten näitä Allu-suorituksia, näitä olisi mahtunut lisääkin oikeastaan tuonne top 10, eli Allu Feisin paidassa G2 vastaan. Tämä oli siis puolivälierä, tärkeä paikka, 120 ADR. Tämä oli siis perus hyvä Inferno Allulta, että se kertoo Allu, että toi top 10 olisi voinut olla vieläkin enemmän täynnä Allu. Sitten Ottondillakin on ollut hetkensä majoreilla Berliinissä Facea vastaan, pelasi 1.66 reitingillä Miragen ADR 91, 27 tappoa, 9 kuolemaa. Tohon aikaan Face oli maailman ranking 7. joukkue. Ei nyt ihan siellä kärkipäässä, se oli oikeastaan, miksei tää riittänyt ihan sinne asti, mutta tää ei kannata tätäkään unohtaa, että tärkeä paikka ja Otto näytti siellä hyviä pelejä. Sit meillä on pakko mainita vielä Blast from the Past, eli Xarte Mikko Välimaa itse Mousesportsissa. Tää oli siis vanha 3D Max-joukkue vuonna 2015, jo silloinkin pelattiin CS vielä. Niin siellä Katowicen majoreilla, tai itse asiassa karsinoissa sinne majoreille, tämän ottelun voittaja karsi majoreille, eli tärkeä matsi Mousesportsi vastaan, jossa pelasi aika muun muassa Chris J, oli siellä jotain hyviä pelaajia. Ja Xarte pelasi 32 tappoa, 9-3. Hyvä kartta. Ja oli pakko ottaa tää tämmönen kiva Blast from the Past mukaan myös. Okei, siinä oli top 10 lista. Tää on definitive version, eli tätä ei voi muokata, tää on nyt videolla. Ja jos teillä on eriäviä mielipiteitä, niin kertokaa kommenteissa, mikä matsi suomalaiset pelat olisi pitänyt mahtua mukaan. Mä oon aika tyytyväinen tähän. Kiitti. Seuraava video. Bye.